7 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Kotitalouksien sähkölasku kasvoi viime vuonna reippaasti. Sähköllä lämmittäjät kärsivät hinnankorotuksista eniten, yli 200 € kotitaloutta kohti. Kerrostaloasukkaan sähkölasku puolestaan nousi 30 €. Hintoja seuraava energiamarkkinavirasto patistaakin kuluttajia kilpailuttamaan sähkösopimuksensa. Säästö voi tällöin olla jopa hintojen nousua suurempi. No kun katsotaan tuommoista sähkölämmityskotitaloutta, niin siellä se säästö pyörii noin 200 € tienoilla per vuosi. Kun sitten sen sijaan vähemmän sähköä käyttävä, niin siellä säästö on noin 30-50 € luokkaa vuodessa. Tätä aihetta käsitellään laajemmin hetken kuluttua talousuutisissa. Energialaskujen kasvu on saanut suomalaiset innostumaan ilmalämpöpumpuista. Niiden suosio perustuu muun muassa muihin lämmitysratkaisuihin verrattuna alhaisiin hankinta- ja asennuskustannuksiin. 2/3 uudesta pientalosta hankkii jo nykyään jonkinlaisen lämpöpumppuratkaisun. Mauri Luoma ja Jari Keskihakuni asentavat ilmalämpöpumppua Lapualla ja kiirettä pitää. Joka päivä asennetaan vähintään 1 pumppu niin kuin arkipäivää kohti ja plus sitten vähän sellaista pelkkää laitemyyntiä. Taloväen perustelut ilmalämpöpumpun hankinnalle käyvät järkeen. Se oli paras ratkaisu tähän minun systeemiin, että kun öljyllä lämmitetään vesi ja vesikiertolämmitys, niin lisälämmittimeksi. Suomen lämpöpumppuyhdistyksen mukaan ilmalämpöpumppu löytyy jo noin 150 000 suomalaistaloudesta ja määrä nousee noin 10 000 kappaleen vuosivauhtia. Alle 2 000 € hankinta- ja asennuskustannukset houkuttelevat ja varsinkin sähkölämmitys saa yhä useammin rinnalleen ilmalämpöpumpun. 100-124 talos. Se säästö on kuitenkin vähintään sen, sanotaan nyt noin 50%. Maalämpöpumput ovat saamassa kilpailijan hieman edullisemmasta vesi-ilmalämpöpumpusta, joka asennetaan pannuhuoneeseen lämpökattilan tilalle. Tämä ei olekaan enää mikään lisälämmitin, vaan tämä on täydellinen lämmitysjärjestelmä. Tekniikan hyödyntämisen lisäksi kannattaa kotona muistaa pitää huonelämpö riittävän alhaalla, käyttää energiasäästölamppuja sekä saunoa säästeliäästi.